Minun on se, että järkyy. Olen vaikea seinä, lopuksi kun haitaisi
syönnin. Älä jää sinne häkkiin vasten, liiku! Liiku! Kädet ylhäällä ja liiku, liiku oma työnne. Puolet erään jäljellä. Pois sieltä häkkiä vasten, just noin liiku pois vaan. Pelkästään omat suona. Pistä nyt! Minuutti jäljellä. Ja järjestä paremmin.
sia con te, Ale, no, Svantaika! Lo Svantaika! Kaikin tuomariäänin 3-0, punainen kulma Kaspar Kroos.